No niin, Toni Korkeakunnasta, tervetuloa. Kiitos, kiitos. Sulla meni kaikki niin hyvin siellä Mypassa. Miksi lähdit sieltä pois ja FC Lahteen? Miksi? No ihmisen kehittyäkseen pitää päästä pois omalta mukavuusalueeltaan. Ja niin kuin sanoit, että mulla oli tosi upeat 3 vuotta. Mutta mä koin sen, että ihan oman kehityksenikin kannalta niin oli hyvä niin kuin lähteä hakemaan uusia haasteita. Koin, että 3 vuotta. Siinä vaiheessa, kun mä tein päätöksen siitä, niin mä en tiennyt, että Mypan budjetti tulee kasvamaan noin suuresti. Valmentajan palkkabudjetti varsinkin. Mä en ollut sillä että jotenkin mulla oli sellainen tunne, että että jotain pitää tapahtua, että niin kuin tulee muutosta. Ja oli sellainen tunne, että nyt Mypassa ei ole tapahtumassa semmoista isoa muutosta, mikä nyt ilmeisesti sitten on kuitenkin onnistuttu saamaan, ja siitä mä oon tosi iloinen heidän puolestaan. Mutta joka tapauksessa mulla oli itsellä 3 vuotta kulkenut tuossa ja tunti 45 minuuttia autossa joka päivä yhteen suuntaan, niin tuli semmoinen tunne, että ja kun tuli kysyntää, että sehän on tietysti hienoa, että on ollut kysyntää muualta, ja sitten Lahti on vanha futiskaupungin, paljon tuttuja mulle ennestään siellä, ja tuon mun entisen duunin valmennuspäällikköhomman tuon Uudenmaan piiriin, ja orastavaa buumia, kova into, seuratorvan tekee yhteistyötä, on stadionhanketta, seuralla on visio ja on strategia sen toteuttamiseen, ja semmoista paljon semmoista näyttää siltä, että on halu kehittyä seurana, ja ihan sama mikä itsellä on valmentajana, niin koin, että en mä osaa tuon lyhyesti vastata, mutta se oli se ensimmäinen kysymys. Joo, kauhean positiivisesti kuulostaa. Eli suomalaisessa jalkapallossahan toi tarkoittaa suunnilleen sitä, että seura on konkurssissa vuoden 2 sisään. Kun tällaisia puhutaan, mutta... Ei. Se on hyvin maltilliset ja sillä niin fiksusti mietitty mun mielestä. Seuran johdossa on semmoisia ihmisiä, jotka kuitenkin on tottunut menestyä liike-elämässä ja muuta, että ei tässä semmoisia haihatteluja ole tulossa. Oletko tuonut mukanas oman pelitavan vai oletko enemmänkin lähtenyt kehittämään jo olemassa olevaa FC Lahden pelitapaa? Miten paljon olet niin kuin tällä puolella tehnyt tähän mennessä tai saanut tehtyä? No aika paljon. Mulla on aina semmoinen ajatus, että kyllä perusjuttuja on, mitä varmaan aina tulee mun mukana, mutta kyllä se pelaajisto määrittelee sit se viime kädessä, että miten meidän kannattaa pelata. Ja mun mielestä meillä on tässä joukkueessa, meillä on muun muassa Suomen ehdottomasti jalalla taitavin maalivahti, siellä on poikkeuksellista yksilötaitoa, Alamatti, Klinga ja kumppaneita, että kyllä se tietysti varmaan tietyllä tapaa vähän eri lailla tullaan pelaamaan kuin ehkä Myllykoskella aikaisemmin. Mutta kyllä mulla on semmoinen tunne, että sehän on semmoinen, se prosessi on että se jatkuu, että joka harjoituksessa meillä on ne samat teemat, mitkä mahdollista sen, että me pystyttäisiin pelaamaan hyvää kontrolloivaa jalkapalloa ja oltaisiin pallorohkeita ja tapahtuisi asioita. Että se on semmoinen pitkä prosessi, ja musta tuntuu, että nyt viimeisen harjoituspelin aikana meidän pelaajat on tapahtunut semmoista click-efektiä, että nyt on alkanut homma toimia. Ollut meille mun mielestä eduksi, että meidän tuloksellisesti me ollaan pari peliä jopa hävitty tuossa, niin ei ole mennyt Strömsössä, että me ollaan jouduttu vähän painiin niiden meidän pelillisten asioiden kanssa. Koska tämä on niin pitkä tämä pre-season, jos vaan on sitä mieltä, että kaikki menee hyvin ja on tyytyväinen, että tulee hyviä tuloksia, niin se voi kompastua oman näppäryytensä. Ja se oli ihan hyvä, että meillä on ollut vaihtelevia tuloksia, me on jouduttu vähän painiin näiden meidän pelillisten asioiden kanssa. Näyttää ihan hyvältä tällä hetkellä. Mikäs teidän tavoite nyt on sitten? Mestaruutta tavoittelette? No, mitallista on koko ajan puhuttu. Että siis joukko on ollut 5 2 kertaa peräkkäin, niin 4. sija on aika turha tavoite. Ja ainahan sitä haluaa parantaa. Ja mitallia on lähdetty tavoittelemaan ja eurokentille sitä kautta. Että se on seuran tavoite. Kaikki, me ei olla HJK:lle vielä puhuttu, mutta kaikki hirveästi välttää mainitsematta tätä mestaruutta. Että onko se nyt jaettu nyt jo etukäteen? Teidätkin on kuitenkin sen kärkipäähän listattu ja säkin ikään kuin kiertelet sitä. No, mutta siis on ihan realisti, okei. Mä totta kai mä joka ikis pelimähän, niin on se HJK tai on se Jaro tai kuka tahansa, joka ikisen pelissä haluat voittaa. Mutta tämä ei ole sprintti, tämä on maratoni. Me pelataan 3 peliä viikossa ja mä voin laskea, meillä ei ole 22 liigatason pelaajaa. Niin tavallaan se sillä tavalla valmentajat varmaan säästelee, että se on realisteja, että jos toisella on Ferrari, niin sä pääset sillä omalla mikä nyt Opeli onkaan, niin sä pääset se rinnalle pääset, mutta sitten totta kai tavoite, mutta jos sä oot realistinen, sä asetat tavoitteen, niin se on aika hyvä tavoite. Siinäkin on tosi paljon tekemistä meillä, että me ollaan mitaleilla. Siinä on moni joukko on mun mielestä vahvistunut. Mun mielestä siinä on 6-7 jengi mun mielestä, jotka voi ihan mun mielestä, jos ne on rehellisiä, niin niiden tavoite pitäisi olla mitalle. Niin, että se on, että tällä hetkellä onhan se selvä, ei Espanjassakaan varmaan
Varsen ja Realin ulkopuolella, että kuka sanoo, että ne voittaa mestaruuden. Kyllä sitä nyt unelmoida voi, mutta niin kuin, että tavoitte pitäisi olla semmoinen, että sä pystyt saavuttaa sen, niin se kannattaa asettaa semmoisesti, että se on järkevää. Mutta unelma se on, totta kai meidän unelma on voittaa mestaruus, mutta ei meillä ole vielä, toivon mukaan tämän strategian mukaisesti seura kasvaa ja pystytään niin ottamaan ehkä kiinni. Tietysti HJK:kin varmaan yrittää kasvaa, mutta että jollain aikavälissä voi toivottavasti olla niin kuin tavoitekin, mutta nyt se on lähinnä unelma, mutta mitali on mun mielestä järkevä tavoite. Sano vielä, ketä tällä kaudella kannattaa teidän joukkueessa seurata, siis sellaisia pelaajia, ketkä ei vielä ole niin suuren yleisön tiedossa. No meneekö Matti Klinga siihen kategoriaan? Että ei meidän, se käy. Joo. Ne on valistuneita lukijoita. Joo, ne on valistuneita lukijoita. No mä uskon, että Jaakko Hietikko lyö nyt niinku itsensä läpi, joka hommassa polki vähän paikallaan. Et se on ollut tossa pirteä. Lotte Hertzi on varmaan jollain tavalla löi viime vuonna, että mä en käy sekään. Mutta sitten ihan uutena, niin ihan varmasti kannattaa seurata Hafid Salhia, meidän hollantilaista joka tuli Vaalväikistä tuossa meidän yhteistyöseurasta. Ja se on todellinen niin pelintekijä. Ja mä uskon ja toivon, että Shalan veljekset, 10 vuotta ikäeroa. Rilonahan nyt on ollut tietysti jo käynyt maailmallakin, mutta 10 vuotta nuorempi velipoika Triton niin on niin kuin poikkeuksellisen lahjakas kaveri. 10 paikan pelaaja ja on pelannut meillä Suomen Cupin peleissä, se on ollut ensimmäinen vaihtopelaaja ja toinen vaihtopelaaja. Se ottaa hirveitä steppejä koko ajan. Mutta en mä halua sille mitään paineita heittää. Se on kaikki mun mielestä niinku ekstraa ja plussaa, mitä se tänä vuonna pelaa. Mutta toivottavasti 2015 se meidän avaukseen niin se on meidän ykkösjätkä. Se on se meidän niinku tavoite. Mutta mitä se auttaa tänä vuonna meitä, niin se on kaikki plussaa. Sen suurempia paineita, että kun avauksen ykkösen. Koko Suomihan tätä katsoo. Meillä on miljoonia katsojia. No te pelaat varmaan aika nättiä peliä loppujen lopuksi. Pallollista, futista, pallohallintafutista. Joo, se on ollut, että se meidän pitäisi tehokkuus vielä löytää siihen, mutta mä oon ollut todella yllättynyt siitä, että miten vastustajat on. Me ollaan saatu hyvä harjoitus koko talvikausi. Meillä on ollut yksi semmoinen peli, missä niinku vastustaja avoimesti lähtenyt pelaamaan futista. Tässä oli Flora Tallinnassa, mikä voitettiin 3. Se oli huikea peli, kun molemmat yritti pelaa. Mutta meitä vastaan on kyllä kaikki tähän mennessä tullut aika passiivisesti ja makaamaan omalla puoliskolla. Mutta me ollaan saatu hyvä harjoitus, että kyllä me niin siinä ollaan kehitytty. Mutta kyllä varmasti, ja niitä pelejä tulee varmaan aika paljon tuossa otteluruuhkassa, silleen se oli ihan hyvää harjoitusta meille. Kyllä me yritetään siihen, että me pystyttäisiin kontrolloimaan peliä ja paremmin sä kontrolloit peliä, kun sulla on pallo, kuin et se on vastustajalla. Näin se menee. Näin se mantra menee. Hyvä. Hei, kiitos haastattelusta. Hyvää kautta. Kiitos. Aina mukava jutella.